Iltoja. Tässä perjantaina ollaan taas täällä tallilla ja lauletaan tähän alkuun yksi laulu. Kristinuskon perusteet. Tämä on niin hieno laulu, kun kaikki vekselit on maksettu. Saadaan kiittää Jeesusta siitä, että tämä on niin jotenkin niin käsittämättömän kaunista laulu silleen. Kun pääsee jotenkin vähän sisälle tämän juttu, niin ymmärtään saa paremmin, mutta kyllä mä luulen, että kolahtaa nyt tekemään. Se oli tuossa mielenkiintoinen keskustelu. Sanotaan, en sanonut minkä uskonnon, mutta eri uskonnon edustajan kuin kristinuskojen, jotka on uskoneet siihen ja kyselivät tästä rististä. Niin oli hauska kertoa ja se niin kuin tuntui ihan niin kuin olisi alkanut semmoinen elämä elää tuolla sisällä. Tämä elämä on semmoinen arvaamaton, että sä pohdit jotakin asiaa viikon, sä valmistaudut niin kuin tähän perjantai-iltaakin, että mitä mä puhun, mitä mä laitan. Mä olin laittanut sinne tuota Facebookiin semmoisen aiheen kuin usko. Mutta mä hyppään tässä nyt vähän sitten tästä minun Raisleriin. Olen tulossa Helsingistä eilen, ja eilen oli viimeinen päivä, eli 31. päivä tammikuuta, ja ajelen sieltä, ja musiikki soi mukavasti, ihan semmoista hauskaa lepposaa musaa. Tie oli ihan nyt sula, mutta sinne päin oli aika heikko keli, että joskus jopa 50-60, kun Hioturean perässä ajelen, niin mentiin ehkä 10 kilometriä. Ja joka tapauksessa yksi kaksoi puhelin.
Ei se soinutkaan, se oli eilen. Se puhelin soi sitten vähän myöhemmin tuossa, kun oli liikemies illas, niin siinä liikemies illas soi puhelin ja vaimo soittaa, että Harri on kuollut. Harri kuoli liikenneonnettomuudessa voikkaan silloin. Ja totta kai, ei ne ole niin kuin ainakaan minulle, enkä mä usko, että ne on kenellekään. Ne on kovin juttu, se on ihmisen kovin juttu. Vaiennut on ääni, mitä se meni siellä, Roman Vajossa. Niin hyppään taas vuoteen 82. Oli semmoinen paikka kuin Utissa päämaja, nykyään se on ABC. Ja vuonna 1982 Utin päämajassa oltiin juhlimassa minun ja nykyisen vaimoni häitä. Ja meillä oli siellä häävalssi, Romano Vaios. Harri Marstio oli just levyttänyt tämän biisin, se oli tullut silloin. Ja mä Harrin tunsin sitten tuolta jostakin, no mistä tunsin, mutta tunsin kuitenkin jo pitemmän aikaa. Ja Harri oli laulamassa meidän häissä tämän laulun. Nyt mulle tulee mieleen, että samalta oli Konsta Jylhä laulu aikoinaan Vaiennut viulu. Ja tuolla Facebookissa on soinut laulu, kun ihmiset on ottanut sitä osaa siihen Harrin poismenoon. On soinut laulu Muisto vain jää, minkä Harri on myös laulannut. Meillä oli monta keskustelua Harrin kanssa monenlaisissa paikoissa. Ja sitten mä olin siellä Helsingissä pojan luona ja ilmestyi yhtäkkiä tuohon Facebookin ruutuun Novan toimittaja. Pitkäaikainen toimittaja on menehtynyt sairauteen. 50 vuotta. Harri oli 61 vuotta. Et sitä aina ajattelee, että vanha ihminen 90-80-vuotiaat, se sitten kuolee ja sinne niin kuuluukin kuolla. Mutta ei ole niin, myös meille tulee lähtö, ties missä. Ja poika soitti mulle tänään sitten, että iskä, sehän tiesit, että Harri on kuollut. Että on se jännää, että Harrissakin oli vakava sairaus, hän sitten syöpätaistelu, hän oli kurkusta se tehty tuo aukko ja hän sitten taisteluun kävi. Se oli siksi niin julkinen, koska hän Facebookissa sitä päivittäin päivitti ja aina ties missä tilanteessa mennään ja mikä on milloinkin, niin ajattelin, miekin ajattelin, että no Harri on nyt kuollut siihen syöpään, kun vaimo, että Harri on kuollut, mutta se oli vähän yllätys autokolarissa. Ja vaikka me ollaan vakava sairaus, tuntuu, että ollaan viimeisillä metrillä, mutta siitä huolimatta vielä tapahtuu onnettomuus. Ja mulle tuli mieleen sitten, että samalla toinen sana, tällainen, kun meille uskoville sanotaan rukous. Missähän mä olin? Jossakin joku kuitenkin tuossa sanoi, että kun äiti rukoilee ja on siellä hengellisessä laulussa, niin mullakin on näitä, joiden puolesta mä rukoilen lähestulkoon päivittäin. Ja mä muistan, no Harrikin kuulu niihin, koska hän päivitti tuolla aina sit juttu, niin mä aina muistin rukouksessa Harriin. Sitten tulee viesti, se on kuollut. Rukoukset on rukoiltu. Ei enää tarvitse tai eikä voi enää rukoilla. Esimerkiksi nyt niin kuin Harrin puolesta, enkä kenenkään, tämä kun velipoika aikanaan kuoli, niin se loppui siihen. Koska kuollut on kuollut. Me ei voida enää rukouksilla vaikuttaa kenenkään elämään, joka on kuollut. Kuolema on. Se on out. Se on todella. Hetken aikaa, muisto vain jää. Niin mä mietin sitä, että muisto vain jää, mutta jos ajatellaan, sä voit muistaa oman isoisäsi,
oman isoäidin, joitakin setiä ja tätiä, mutta mennäänpä sinun isoisän isään. Joku voi olla kertonut sulle jotakin. Muisto vain jää, ei sitäkään enää jossakin vaiheessa. Niin kuin joku kaveri sanoi mulle kerran, että 100 vuotta. Sytytetään tuo kynttilä uudelleen kuitenkin tuo. Että näin tämä kynttilä me voidaan sytyttää. Niin se on aika puhutteleva paikka. Ja kun mä ajattelen, tuli mieleen tästä mä hyppään, kun me sanotaan aina, että voi kun tulisi äkki kuolema ja kuolis. Raamattu puhuu ihan toista. Raamattu sanoo, että varjele minut äkki kuolemaan. Ja sitten kun ei ole kiva kuulla, ne tuntuu aina, ei ne miltään hauskoilta tunnu, kun ihminen poistuu. Ja joskus poistuu hyvin rakkaita ja läheisiä ihmisiä. Ja sitten kun se tulee, niin ne tuntuu aina. Se niin kuin äsken sanoin, se on aina kova juttu. Me voidaan heitellä tuolla jossain vaiheessa kuolemasta ihan niin kuin Markan lanttiin. Ja hei, emme pelkää kuolemaa enkä mitään, ja sillä selvä. Mutta siitä huolimatta kuolema on tosiasiassa se on kova juttu. Niin mistä tuli nyt tämmönen raamatun paikka, muista minua. En muista luojaasi nuoruudessasi ennen kuin tulevat ne päivät, joista olet sanoma, nämä eivät minua miellytä. Nyt mä oon käyty tätä vanhusohjelmaa ja mä oon kuunneltu, kun vanhuksia kodeissa tehdään ja katsonut niitä vanhuksia ja mitkä olisivat tullut siellä vanhuksia, niin ei ole enää välttämättä se vanhuksen elämä niin hauskaa. Ja sitten toinen juttu, ei siellä enää ehkä ole kykyykään enää sit niin kuin sillä lailla muistaa luojaa kuin nuoruudessa. Parempi mennä surutaloon kuin ilotaloon, sanoo Raamattu. Totta kai tuntuu aina ainakin meistä miehistä, kun on ilotaloja, niin sinnehän on kiva mennä, että sieltä saa niin kuin kivaa iloa ja ilottelua. Suomessa se ei ole laillista sillä lailla, mutta jossakin muualla maailmassa se on, mutta täälläkin mennään ilotaloon. Mutta siitä huolimatta Raamattu sanoo, parempi mennä surutaloon. Miksi? Että ihminen muistaisi, että mikä on tämän elämän pää, mikä on? Mikä on elämän tarkoitus? Että te etsisivät Jumalaa, että voisivat edes hapuilemalla hänet löytää. Eikä se yksinkertaista. Me etsitään, että mun elämän tarkoitus on se, että kun mie saan tehdä, mun suku jatkuu ja mie teen lapsia ja näin edelleen. Tai mä teen jonkun ammatin. Yksi päivä mä ajattelin tossa yhtä kaveria, sillä on useampia liikehuoneistoja ja sillä on tommoista business onnistunut. Mutta kaveri alkaa olla siinä kunnossa, että se ei hallitse enää niitä. Se voi olla, että ajattelen, mä omistan nämä, mutta mitäs mä teen, kun mä tutisen ja vapisen? Mä en enää tee käytännössä katsoen niin mitään. Niin mitä mä olen hyötynyt? Mitä mä olen hyötynyt? Ja niin kuin mä viimeksikin sanoin, mä oon pohtinut sitä, kun jotkut, nyt luin tällä viikolla, se oli joku proffa tai joku jätkä, kun katsoin tuolta televisiosta ja kuinka hän sitten on luopunut niin kuin helluntai-seurakunnasta lähtenyt eroon ja niin, miksi hän sitten lähti, hän selitteli niitä kaikki juttuja, miksi hän lähti. No siitä oli syy mikä tahansa, mutta niitä asioita, niin kuin äsken Henkka tuossa todettiin, mitkä on Raamattuun kirjoitettu, saahan se kaveri lähteä, mutta ei se muuta sitä Raamattua. Ei se muuta sitä, niin kuin Raamattu sanoi, että Jeesus tulee kerran 1000 000 pyhineen. Hän tulee takas. Ei se muuta sitä, että Raamattu sanoo, että ihminen on kerran kuoltava. Maasta sinä olet tullut ja maaksi sinun on jälleen tuleva. Ei. Se ei muuta sitä, olen minä mitä mieltä tahansa. Olen tohtori tai professori tai olen kuka tahansa. Se ei tee tyhjäksi sitä, että minun on kerran kuoltava. Ja mä ajattelin sitä, että niin kuin viimeksi tässä otettiin, että se valo loistaa. Ja mä oon joskus sen sanonut, tämä on ehkä vähän tämmöistä synkän puolesta, mutta minua ainakin pysäyttää. Että Harrin puolesta ei enää, vaikka mä rukoilisin, mutta Harri ei enää ole. Ne rukoukset menee johonkin, ne on ihan turhiin, niitä ei enää ole. Mä en näe, me tiedetään, että Raamatun mukaan
meidän ei tule rukoilla vainajien puolesta. Vainajat on vainajia ja elävät on eläviä. Me ollaan elävien maailmassa. Ja mikä hienoa, täältä me uskovat oltaa siirtymässä elävien maailmaan. Me ei mennä kuoleman maailmaan, me ei jäädä jonnekin hautuumaalle taikka johonkin tonne krematorioon, missä meidät poltetaan. Me ei jäädä sinne. Mä ajattelin, kun jotkut sanovat, on luopunut uskosta ja on sitä, ja hänestä on tullut tämä skeptikko, ja kun hänestä mitäkin. Mutta olkoon tullut ihmisistä mitä tahansa, se ei muuta. Mä äsken katsoin tuossa Raamatun käännöstä uskosta, vahingossa tuli joku 1700-luvun käännös, niin se on vähän erilaisen suomen kieli, mutta ihan sama asia. 38 käännös. Usko on luja luottamus, kurkottautuminen sen mukaan, mitä ei näy. Ja nykykäännöksen mukaan se lukee nykyaikainen, käytän, onko tämä tekoälyä vai mitä, mutta kuitenkin, kun minusta on niin kuin hyvä, kun nykyään on kännykät ja on tällaiset älypuhelimet, me olemme älyttömälle, on hyvä, kun löytää älynäkki, niin täältäkin me löydän näin. Usko on sen todellisuutta, mitä toivotaan, sen näkemistä, mitä ei nähdä. Se, mitä me on nähdä, ei sitä tarvitse uskoa. Ei mun tarvitse uskoa, että Henkka istuu tuossa, silmälasit päässä, musta takki, keltaiset, tuollaiset jotkut koristeet, mitä siinä on. Sen mä näen sen. Henkka on siinä. Mun ei tarvitse uskoa sitä. Se on siinä. Mutta se, mitä mä en näe. Mä ei nähe vielä, niin kuin viimeksi sanon, mä ei vielä nähdä, niin kuin mä olin siellä hautuumaan, mihinkä se Kekkonen, nämä meidän presidentitkin on haudattu sinne muista se hautuumaan nimeä siellä Helsingissä. Mikä? Hietaniemi. Kun mä kävelen sitten hautuumaata ja siellä kirkonkengot kumisee, kun on kuolleita puolelle niitä kelloja. Ja mä ajattelin, että melkein nousee kanavihalla, minun hirvittää. Mä ajattelin, että tuonne kylmää hautaa tonne. Mutta sitten on se silmät niin kuin siinä avautunut. Ajattele. Usko on sen todellisuutta, mitä toivotaan, sen näkemistä, mitä ei nähdä. Me ei nähdä, mutta sen haudan tuolla puolella loistaa valo. Ja se on niin kuin hienoa tietää, että vielä tänä päivänä se, joka kuuntelet, joka katot tämän ohjelman, niin myö ollaan vielä elävien maailmassa. Myö voidaan vielä tänä päivänä huutaa avuksi Jumalamme nimeä. Myö voidaan vielä tehdä valintoja. Me voidaan liikenteessä käännynkö oikealle vai käännynkö vasemmalle, lähdenkö Lappeenrantaan vai lähdenkö Lahteen. Niin kuin me aikoinaan heitettiin ruunaa ja laavaa, että hei, mennäänkö Lappeenrantaan vai lähdetäänkö Lahteen mustaa kissaa. Ja tuli ruuna ja mentiin mustaa kissaa ja sitten mulle tuli sieltä pieni seikkailu, mikä oli sen verran iso seikkailu, kun sitten heidän jälkeen uskovan löysin sieltä näissä kauniin naisen. Ja sitten mentiin naimisiin ja sitten erottiin ja kaikki tällaista näin. Mutta joka tapauksessa meillä elävillä on mahdollisuus valita. Rajan tuolla puolella ei enää valita. Siellä ei enää voi ajatella, että pidänkö tuosta tai enkö pidä tuosta. Mitä söisin tai mitä joisin. Minkälaista musiikkia kuuntelisin, minkälaista en. Täällä radiossakin kuin monta kanavaa ja tämän tietokoneen kautta me voidaan valita YouTubesta ja Spotifysta ja ties mistä musiikkia, minkä kuinka paljon tahansa. Täällä me voidaan valita. Täällä me voidaan tarttua siihen, ne on joskus viitteessä tämmöistä, että onko Jumalaa tai eikö ole Jumalaa, ihmiset miettii sitä. Ei maailmassa niin yksinkertaista, sen yksinkertaisempaa asiaa ei ole kuin ottaa selville. Luonto, kaikki niin kuin mä oon sanonut, todistaa. Kaikki tämä, että tämä koko avaruus, koko systeemi pysyy radallaan ja kaikki toimii.
todistaa, että on joku järjellinen juttu kaiken tämän takana. Eikä se, että me ollaan vaan täällä. Totta kai voi olla, mitä nämä on sitten tullut, kun Jeesus on tulkoon valkeus, tuliko se itäys vai tuliko se kerta. Kun me luetaan se, että mitä Jumala on noin kaikki tehnyt. Joku on tehnyt tämän. Joku on, niin kuin se sanoo jo siellä ennen meidän niin kuin idussa, minä sinut jo näin. Että meidät on jo Jumala nähnyt. Kun mä katson niitä pieniä lapsia, mä ajattelen, kun se ihminen ne elää siinä, niin se on niin kuin mä saan elää, kun mulla on lapsenlapsia kuitenkin jonkun verran, niin mä saan nähdä, miten lapset elää ja on. Mä ajattelen, että on tää ihmeellinen juttu. Ja minä. Minä. Ja sinä, joka olet ottanut Jeesuksen vastaan, saat olla Jumalan työtoveri. Mieti, Jumalan työtoveri. Ei joku pilipalihemppu henkka. Ei ole. Vaan me saadaan olla Jumalan työtovereita. Me saadaan kertoa eläville. Eläville. Mä tiedän, kun mä kerron Jeesuksesta, niin kuin mä sanon, jos on korva, kyllä on korva, se kuulkoo. Siellä on paljon korvia, jotka lyö tulpat, kun kerrotaan Jeesuksesta. Mutta siellä on myös korvia, jotka kuuntelee. Jotka kuuntelee, mitä Jumalalla on minulle annettavaa. Miten minä voisin hypätä elävien valtakuntaan. Miten? Usko Herraan Jeesukseen. Niin. Mä toistan tätä vielä. Usko Herraan Jeesukseen. Vielä kolmannen kerran. Usko Herraan Jeesukseen. Ja mitä sitten? Sinä pelastut. Sinä pelastut. Kun tulee se kuolema, niin kuin nyt Harrin kohdallakin, poikkaan silloin, että pamahtaa näin. Kuka tietää, mitä siinä ja miten on käynyt, mutta oli joka tapauksessa. Uutisissa kerrottiin, että Harri Marstio kuoli auto-onnettomuudessa. Se on niin kuin fakta. Ja tämä nainen, mikä kuoli, tämä 50-vuotias Sari, siellä, niin hän kuoli vakavaan sairauteen aika nopeasti. Ja sen sairauden nimi on aika kova. Roma. Nyt Israelissa kuulemma on keksitty mahdollisesti semmoinen, katsoin tänään, tuli tuolta jostain pongasin, että voidaan syöpä voittaa. Mutta vielä syöpä tekee nuorissakin ihmisissä työtään ja laulut on laulettu. Me voidaan Harrin lauluja nyt kuunnella vielä, niin minäkin varmaan tulen kuuntelemaan Roman Vaiossia useamman kerran ja tulen varmaan Harrin muistamaan. Ja viimeinen valokuva, kun Harrin kanssa otettiin yhdessä, satuttiin Utin baarille, Utin ABClle ja siinä sitten veettiin tuohon noin. Niin mutta Harri ei enää laula. Laulut on laulut. Sarin ääntä ei kuulla enää radionavalla. Ne on loppu. Mutta sinun ääni kuultaa tänään vielä. Sinun on vielä mahdollisuus. Totta kai minullakin. Mutta mä olin, käytin mahdollisuutta. Eli nyt kun mennään siihen Jumalan armoon, mä näen Jumalan armosta. Mä sain niin kuin Mikko Siekin silloin Kriinapuneen käveli. Mansikkahan urheiluhallin lattialla 1975 marraskuun 20. päivä torstai-iltana. Mä sain sen armon ja mä vastasin. Tai mä en oikeastaan vastannut mihinkään Jeesus nyt kun minun kutsuttiin, joka mä mihinkään vastannut, vaan mä huusin Jumalan haluta minua. Mä autan minua. Sä voit huutaa ääneen. Tai sä voit huutaa sen hiljaa sydämesi sopu pois. Ja mä huusin sen sydämestä niin kovaa kuin mä voin. Ja tiedätkö mitä mä tänään, jos mulla olisi tässä kahden käden mahdollisuus. Mä piirtäisin tuonne niin kuin sateenkaarella. Tuonne noin niin kuin sateenkaari on siellä. Kiitos Jeesus.
että mä sain tämän mahdollisuuden. Ja tänään, kun sä katsot tämän ohjelman, tää ei oo mitään leikkiä. Kuolema ei oo mikään semmonen tulisilla hiilillä tanssi. Se on armotonta todellisuutta meidän jokaisen kohdalla jonakin päivänä. Minunkin ääni vaikenee. Ja niin kuin tässä tällä viikolla kuultiin, että se yksi pastori, yksi ystävä, saman ikäinen, samana vuonna syntynyt, joulupäivänä yllättäen lähti pois. Tää on niinku sitä elämän faktaa. Mut me voidaan. Tää on niin hienoa, että Jumala elää elävien maailmassa. Jumala antaa eläville mahdollisuus. Antaa joka ainoalle tässä kaupungissa, meidän Kouvolan kaupungissa, joka avuksi huutaa. Ja jos joku sanoo, että hei, mä en tiennyt. Mä oon Mikko, me ollaan tehty niitä semmosia, että kerrotaanko, mä haluan kertoa tän evankeliumin sulle niin selvästi, että jonakin päivänä, jos kun me tavataan rajan tolla puolella, niin sinä et voi, kaveri, tulla mulle sanomaan, että Make, mikset sä kertonut? Mikset sä kertonut? Mä tänään olen helmikuun ensimmäisenä päivänä 2019 kertonut, usko Herraan Jeesukseen, niin sä et tule koskaan näkemään toista kuolemaa. Sinun ei koskaan tulla sillä, kun viimeiset kirjat avataan tuomitsevaa, vaan avataan kirjat. Elämän kirja. Ja kun sun nimi on siellä, ja sä saat sen nimen, sä et tiedä sit nimeä, koska se on uusi nimi, Jeesuskin saa uuden nimen, se nimi on siellä elämänkirjassa, ja sä pääset sen näkemään. Usko Herraan Jeesukseen, niin sä pelastut. Tätä mä sulle suosittelen, tähän mä sinua kutsun. Ja jos mä voisin melkein, mutta tää on siinä mielessä hieno, että tänne ei pakoteta. Tänne tullaan Jeesukselle, tullaan vapaaehtoisesti. Tää on vapaaehtoisten. Miten nyt sanois? Voitto saa.